4-vuotiaaksi asti, 125-kuutioinen yksityyppinen kaksitahti moottori, ja se on rajoitettu pienemmälle kaasuttajalle kuin isossa 125 luokassa. Ja tosiaan tuo isompi luokka, 125 luokka, siellä saa 12-vuotiaasta 16-vuotiaaksi ajaa, ja vielä on jo sitten tuollainen pikkuinen tehokkaampi 125-kuutioinen moottori ja hevosvoimia jopa 40, eli siellä on kyllä haastetta, ja kun tuo akselin väli on varsin lyhyt ja uraa tuossa hommassa, kun Petri on sitten siellä jo valmiina myöskin lähtöpaikalla, kun Joonas on tuon se ehdottaa, että liitetään kuntoon ja siitä.